Hyvät jyväskyläläiset, nyt on aika siirtää Jyväskylän kaupungin katse kasvuun. Haluan rakentaa Jyväskylästä kaupungin, joka houkuttelee uusia osaajia, innovaatioita ja yrityksiä. Ennen kaikkea haluan rakentaa kaupungin, jossa jokainen tuntee olevan osa tätä yhteisöä ja jossa jokaisen ääni kuuluu. Ensin meidän tulee vahvistaa osallisuutta, hyvinvointia ja yhteisöllisyyttä. Kasvava kaupunki tarvitsee erittäin laadukkaat koulutuspalvelut ja aivan erinomaiset työllisyysmahdollisuudet. Toiseksi me vahvistamme talouskasvua, innovaatioita ja yrittäjyyden edellytyksiä. Haluan tuoda Jyväskylään tutkittavaksi kaikille avoimen kulttuuri- ja liikuntapassin elinvoiman lisäämiseksi. Kolmanneksi vahvistamme Jyväskylän veto- ja pitovoimaa arvostamalla osaamista ja kansainvälisyyttä. Voimme toimia edelläkävijänä tutkimuksessa, teknologioissa ja kansainvälisessä yhteistyössä Minna Canthin perintöä vaalien. Lähdetään veto- ja valovoimaisen kasvun tielle yhteistyössä. Lämmin kiitos sinulle tuestasi.